Tervetuloa tähän tekniseen oppaaseen, joka käsittelee laitetta iRobot Roomba E5. Olemme Kelatos Informatika, teknisen korjauksen asiantuntijoita. Noudamme laitteesi kotioveltasi, teimme ilmaisen diagnoosin ja lähetämme tarjouksen ennen korjausta. Ei puheluita, ei matkustamista. Toimimme osoitteessa Kalle Joaquin Maria Lopes 26, Madrid. Kätevää, läpinäkyvää ja ammattimaista. Linkki kuvauksessa. Monet käyttäjät ovat huomanneet, että iRobot Roomba E5 ei kestä pitkään ja imuteho on heikentynyt. Tämä voi johtua vanhentuneesta akusta tai likaisista suodattimista. Jos ongelmaa ei korjata ajoissa, robottiimuri ei pysty puhdistamaan tehokkaasti, mikä voi johtaa pölyn ja allergeenien kertymiseen kotiisi. Tarvitset seuraavat työkalut ja materiaalit: ristipääruuvimeisselin, uuden akun, uuden suodattimen ja puhdistusvälineet. Ensimmäiseksi avaa Roomba varovasti. Löydät ruuvit laitteen alapinnalta. Käytä ristipääruuvimeisseliä ja irrota kaikki ruuvit huolellisesti. Varmista, että et menetä ruuveja avaamisen aikana. Kun olet saanut laitteen auki, etsi akku. Se on yleensä selkeästi merkitty ja sijaitsee keskellä laitetta. Irrota vanha akku vetämällä sen kiinnityksistä varovasti. Uuden akun asentaminen on helppoa, varmista vain, että se on kunnolla paikallaan. Tarkista myös suodatin. Irrota se ja vaihda se uuteen, jotta imuteho paranee. Muista olla varovainen, kun käsittelet sähköisiä komponentteja, jotta et vahingoita muita osia. Jos tämä tuntuu tässä vaiheessa liian monimutkaiselta, muista, että Kelatosilla noudamme laitteesi kotioveltasi ja palautamme sen korjattuna. Kun olet vaihtanut akun ja suodattimen, sulje laite tarkasti ja kiristä kaikki ruuvit. Varmista, että kaikki osat ovat kunnolla paikoillaan ennen kuin käynnistät Roomban taas. Ennaltaehkäisyvinkkeinä voit säännöllisesti puhdistaa suodattimen ja tarkistaa akun kunnon. Tällä tavoin pidät robottiimurisi toimivana pidempään. Jos et halua ottaa riskiä laitteesi vahingoittamisesta, Kelatosilla noudamme, korjaamme ja toimitamme sen kotiisi kaikkialle Suomeen. Linkki kuvauksessa.